Tässä ollaan palaamassa pitkältä Venäjän reissulta. On nähty kaikenlaista mielenkiintoista ja mielenkiintoisia ajatuksia nousee mieleen. Kuten esimerkiksi tämä asia siirtolaisista, joita on tullut viime aikoina Suomeen. Niin täällä Suomessa levitetään tietoa, että mukamas Venäjän viranomaiset työntävät niitä rajalle, mutta asia ei taida olla ihan näin. Pikemmin ihan eri tavalla. Ne, jotka ovat matkustaneet Venäjällä, tietävät varmaan, että Venäjällä on aika leveä rajavyöhyke. Se tarkoittaa sitä, että ennen varsinaista valtakunnan rajaa sieltä Venäjältä päin Suomeen tulossa on välitarkastuspisteitä. Ja siinä tehdään myös passitarkastuksia, tai tehtiin. Niin ennen aikaan ilman passia tai jotakin todistusta, että asuu siinä rajavyöhykkeellä, kukaan ei päässyt sinne sisään. Jos joku paperiton oli tulossa Suomeen, niin se käännytettiin heti takaisin. Sen vuoksi 30 vuoden ajan ketään asiatonta ei päässyt rajalle. Ja pakolaisuutta sai anoa vain konsulaatin kautta tai lähetystön. Ja juttelin tässä venäläisen rajamiehen kanssa ja hän on kertonut, että aikaisemmin Suomen ja Venäjän välillä oli voimassa epävirallinen sopimus, jonka mukaan Venäjän viranomaiset tarkastivat kaikilta rajavyöhykkeelle tulijoilta paperit. Ja tosiaan ketään asiatonta ei rajalle päästäneet. Nyt viime tapahtumien vuoksi tämä sopimus on purettu tai irtisanottu. Ja nykyisin Venäjän viranomaiset myös tarkastavat papereita, mutta eivät enää käännytä pois paperittomia. Ja hän on kertonut myös, että esimerkiksi jos pakolaiset kertovat, että me haluamme anoa Suomesta turvapaikkaa tai poliittista suojaa, niin nyt venäläiset rajavartijat sanoivat, että menkää vaan. Ja sitten ne menee ja heitä kuljettavat jobbarit niin kuin kaikkialla maailmalla rahasta. Toimittavat heille polkupyöriä, ehkä majoittuvatkin myös rahasta. Eikä siinä asialla ole todellakaan Venäjän viranomaisia. Ja se on kaikkien tiedossa, vaan tällä suomalaisille kerrotaan väärää tietoa. Että sellaista asiaa tällä kertaa.